Ministeri Jukka Gustafsson ja Virpi Gustafsson. Jukka Gustafssonin harrastuksiin muuten kuuluu tanssi, eli varmasti nähdään hänet tanssilattialla tänään. Ja kehitysministeri Heidi Hautala. Andrei Nekrasov. Sisäasiainministeri Päivi Räsänen, kristillisdemokraattien puheenjohtaja, yhdessä Niilo Räsäsen kanssa. Hän on pastori ja koulutusjohtaja. Ja kulttuuri- ja urheiluministeri, intohimoinen jalkapallon ystävä Paavo Arhimäki. Vuosi sitten hän juhli 1, mutta silloin syynä oli perheeseen syntynyt vauva. Asunto- ja viestintäministeri Krista Kiuru. Sitten liikenneministeri Merja Kyllönen ja hänen puolisonsa Mika Pihlajamaa. Työministeri Lauri Ihalainen. Marja Puustisen kanssa. Ja puolustusministeri Carl Haglund Mikael Haglundin seurassa. Hän sai tuon puolustusministerin paikan, kun Stefan Wallin jätti tuon RKP:n puheenjohtajuuden. Ja Jaakko Jonkka, oikeuskansleri, hän sai Suomen leijonan suurristin. Kyllä, itsenäisyyspäivän korkeimman kunniamerkin. Eduskunnan puhemiehistö on seuraavaksi kättelyvuorossa. Eduskunnan puhemies Eero Heinäluoma ja Satu Siitonen Heinäluoma. Sitten varapuhemiehet Pekka Ravi ja Tarja Ravi. Ja toinen varapuhemies Anssi Joutsenlahti ja Helli Joutsenlahti. Ja heidän perässään eduskunnan pääsihteeri Seppo Tiitinen. Eduskunnan oikeusasiamies Petri Jääskeläinen ja Eija Jääskeläinen. Sitten alkaakin diplomaattikunta. Kyllä vain, ja ensimmäisenä diplomaattikunnan vanhin Venäjän suurlähettiläs Aleksander Rumjantsev. Helsingissähän on kaiken kaikkiaan noin 60 suurlähetystöä, mutta sen lisäksi näihin juhliin tulee niin Tukholmasta, Kööpenhaminasta kuin Moskovastakin suurlähettiläitä. Tässä Nicaraguan suurlähettiläs tohtori Ricardo José Alvarado Noguera. Ja Valko-Venäjän suurlähettiläs Vladimir Drazin. Ja vuoroaan siellä odotti jo Meksikon suurlähettiläs Agustin Gutierrez Caney. Tässä näin Meksikon suurlähettiläs. Ja nyt vuorossa on Kuwaitin suurlähettiläs Nasser Hatsi Ebrahim Al-Musayan. ja Beninin suurlähettiläs Arlette Dagnon Vignikin. Tässä Burkina Fason suurlähettiläs Monique Ilboudou ja Itävallan suurlähettiläs tohtori Margit Westfeldt. Täältä Esplanadin puolelta tulee noin 400 vierasta, eli suurin osa on saapunut tuolta Mariankadun puolelta. Yhteensä tänne linnaan on kutsuttu vajaa 1800 Tuossa vilahti ohi Kreikan suurlähettiläs Christos Kontounisios ja hänen kanssaan on varmasti monella keskusteltavaa tänä iltana. Ja sitten ollaan jo Kiinan suurlähettiläässä Xinhuang puolisonsa kanssa. Ja heidän jälkeensä Yhdysvaltain suurlähettiläs Bruce Orek ja puoliso Cody Orek. Hänellä on Mert Otsamon suunnittelema puku, jossa on nimenomaan pääaiheena tämä poron pääkallo. Ja Mert on omin käsin kirjaillut ja maalannut tuota pukua. Rouva halusi nimenomaan arktisen värisen luun värisen puvun. Ja Latvian suurlähettiläs Juris Bone oli siinä ja hänen perässään Tanskan suurlähettiläs Jens Otto Horslund.
tuttuja löytyi kättelyn odotuksessa ja seurannassa. Ja Irlannin suurlähettiläs tulossa kättelyyn Dermot Brangan puolisonsa Helen Brownin kanssa. Ja Islannin lähettiläs Elin Flygenring. Hänet tunnetaan suurena suomalaisen muotoilun ja kansainvälisen muodin ystävänä. Hän on kiinnostunut. Ja sitten ollaan Turkin lähettilässä Hüseyin Selah Korotürk. Sitten Katarin lähettiläs Ahmed Al-Midadi. Ja tässä Perun suurlähettiläs Pablo Portugal ja hänen avustajansa Miguel Dimas. Ja heidän jälkeensä Iranin suurlähettiläs tohtori Said Rasul Musavi. Ja Vietnamista Ngoc Boi Doan. Bolivian lähettiläs Milton Soto Santesteban. Sen lisäksi, että tässä suurlähettiläiden kättelyssä on diplomaattien kättelyssä on suurlähettiläitä, niin tulee asiainhoitajia, mutta tässä vielä suurlähettiläitä Britannian Matthew Lodge. Ja heidän perässään Viron suurlähettiläs Mart Tarmak. Suurlähettiläät tulevat siis siinä järjestyksessä, kun he ovat jättäneet valtuuskirjansa presidentille, eli siitä lasketaan heidän virkaikänsä, minkä mukaan he ovat tässä diplomaattisessa hierarkiassa. Ja nyt kättelyyn Etelä-Korean suurlähettiläs Dong-Sung Park. Ja Sveitsin suurlähettiläs Maurice Darrier. Ja Intiasta Aladian Manickam. Kyproksen Filippos Kritiotis. Ja veljeskansa Unkarista, Unkarin suurlähettiläs Christoph Forray. Hallitushan jää niin kunnianarvoisia vieraita kun ministerit ovatkin, niin seuraamaan tämän diplomaattien kättelyn. Tässä Italian suurlähettiläs Giorgio Visetti ja Puolan suurlähettiläs Janusz Nisyt. Argentiinan suurlähettiläs Roberto Daniele Pierini. Ja Liettuasta Arunas Jevaltas. Ranskan suurlähettiläs Eric Lebedel. Sen verran kuulin, että kun osa Tukholmassa majansa pitävistä suurlähettiläistä heidän piti tulla myös tänne, niin ilmeisesti Tukholmassa lumimyrsky, tuo sama, joka Helsingissä satoi vielä alkuillasta, on ollut niin paha, että se on joitakin lentoja viivästyttänyt, että sieltä on tullut viime hetken peruutuksia, että osa Tukholmassa majansa pitäviä suurlähettiläistä ei välttämättä sen takia päässyt tähän juhlaan. Ja tuossa vilahti Israelin suurlähettiläs Dan Ashbel oli tulossa kättelyyn. Suurlähettiläthän ilmentävät usein, etenkin naiset pukeutumisellaan, oman maansa
oman alueensa kulttuuria. Sen tähden nämä diplomaattikättelyt ovat olleet hyvin värikkäitä ja mielenkiintoisia, mutta kuten sanoin, niin tänään me saatiin kyllä todella kauniilta ja väriä tuolta toiseltakin ovelta. Tässä Indonesian suurlähettiläs Elias Ginting. Serbian Slavko Kruljevic. Ja tässä Portugalin suurlähettiläs Maria de Fatima de Pina Perestrello. En tiedä, mistä on toisen nimensä saanut. Fatimahan on kuuluisa legenda Portugalissa, Marian ilmestys Fatiman pienessä kylässä vuosisadan alussa. Tässä vilahti Kosovon suurlähettiläs Lulcim Peci. Kosovo siis on jo vajaan 100 valtion tunnustama itsenäinen valtio Balkanin sodan jäljiltä. Suurlähettiläistä vaihtuu huomattava osa vuosittain. Nyt esimerkiksi muistaakseni viime vuoden jälkeen vaihtui naapurimaan Ruotsin suurlähettiläs. Sen takia Ruotsin suurlähettiläs, joka vilahti tuossa, Anders Lidén, tulee niin myöhään tässä kättelyssä. Eli tässä ei naapurimaita suosita, vaan mennään aivan virkaiän mukaisesti. Myöskin Norjan suurlähettiläs tuossa vilahti Jörg Willy Bronebæk on uusia suurlähettiläitä. Tässä tulevat peräkkäin Japani ja Thaimaa. Japanin Kenji Shinoda ja Thaimaan Rakkanant Thananant. Ja sitten Vatikaanin suurlähettiläs päättää suurlähettiläiden osuuden arkkipiispa Henrik Nowacki. Ja on aika siirtyä suurlähettiläiden jälkeen asianhoitajiin. Tunisian Zohra Ladgam. Usein asianhoitajathan vastaavat suurlähetystön toiminnasta silloin, kun suurlähettilästä ei ole tuoretta nimitty. Tässä oli Venezuelan asianhoitaja Ernesto Navasio Mosuka ja hänen perässään Saudi-Arabian asianhoitaja Jamala Nasef. Sitten Ukrainasta Oleksii Selin. Kyllä. Ja hyvin vakituinen vieras linnassa, pitkään pysynyt palestiinalaisten asiainhoitaja, heillähän ei tietenkään suurlähettilästä ole, Nabil Darwish Al-Wazir. Ja viimeisenä kunniapääkonsuli Kaius Gyllenbögel. Kunniakonsuleitahan on Suomessa yli 200 ja Kaius Gyllenbögel on Indonesian kunniapääkonsuli. Ja näistä kunniakonsuleista olette ehkä huomanneet maakuntakaupungeissa, heistä 150 toimii muualla kuin Helsingissä. Ja diplomaattikunnan kättelyn jälkeen odottaa yksi illan odotetuimmista hetkistä, entisten presidenttien vastaanottoja. Tässä Tarja Halonen, Sauli Niinistön edeltäjä presidenttinä sekä professori Pentti Arajärvi. Tarja Halonen on ollut aktiivinen myös presidenttikautensa jälkeen, muun muassa maailman naisjohtajien neuvoston puheenjohtaja Martti Ahtisaari ja rouva Eva Ahtisaari. Suomen pitkäikäisin presidentti Mauno Koivisto ja rouva Tellerva Koivisto. Mauno Koivisto täytti marraskuun lopulla 89 vuotta. Ja Mauno Koivistoa ja Sauli Niinistöä on monessa yhteydessä verrattu toisiinsa. Heidän johtamistyyliään on pidetty jollakin tavalla samanlaisina ja molemmat miehet varsinaissuomalaisia poliitikkoja. Ja nyt koittaa todellakin historiallinen hetki. Tai sivuamme historian havinaa. 4 presidenttiä on yhteiskuvassa. Istuva presidentti ja kolme edellistä presidenttiä, aikaisempaa presidenttiä. Vuonna 1937 ja 1938 ollaan oltu vastaavanlaisessa tilanteessa. Juuri näin. 74 vuotta on kulunut siitä hetkestä, kun Linnan itsenäisyyspäivän juhlissa on ollut 3 entistä presidenttiä ja nykyinen presidentti yhtä aikaa kutsuttuna. Tarja Halonen, Mauno Koivisto, Sauli Niinistö, istuva presidentti ja Martti Ahtisaari. Historiassa on aikaisemminkin ollut hetkiä, jolloin elossa on ollut samanaikaisesti 4 presidenttiä, mutta tosiaan kun ajatellaan, että milloin he ovat kaikki olleet Linnan itsenäisyyspäivän juhlissa, niin täytyy mennä tosiaan vuoteen 1938 asti, jolloin vastaavanlainen tilanne on ollut käsillä. Ja Jaakko, presidentti Tarja Halosen puku näytti tutulta. Se näyttää tutulta. Muistaakseni Ilona Pelin suunnittelema ja
En nyt ihan mene varmuuteen, mutta kun vuodet ovat kuluneet, olisiko se aivan ensimmäisten joukossa. Mutta tätä asua on pidetty myöskin onnistuneena, se sopii hänen värityksiinsä erinomaisesti ja sitä on nähty tässä virkavuosien ja näiden jälkeisten vuostenkin aikana. Ja nyt presidentit lähtevät kohti keltaisen salin kahvitilaisuutta, mutta tähän väliin katsotaan hienoja pukuja. Jaakko. Joo. Tästä se alkoi. Kimallus verkkoineen, päivineen, syvät jalokivien värit, smaragdit ja rubiinit nähtiin ja olen todella yllättynyt tästä väriloisteesta, mitä tänään on saatu nähdä. Tuossa vähän tiedustelin alan ammattilaisilta, minkälaisia summia näihin pukuihin laitetaan ja meillä kerrottiin, että noin 200-500 euroa metri maksavat nämä kaikkein hienommat kankaat. Ja sitten alan kaupoista, joissa myydään näitä tuotteita ja näitä ompeluvälineitä, niin kerrottiin, että nyt on ollut menekkiä nimenomaan näille kirjailuille, nauhoille, joista monet näistä puvuista on koottu. Ja ne maksavat siinä 200-300 euroa metri, eli aikamoisista summista puhutaan. Mutta kuten tässäkin näemme, niin nämä ovat käsin kirjautuja taftiin tai tylliin käsin kirjoituja erilaisia lasihelmiä ja ne tulevat ylipäätään yleensä Intiasta. Tässä on ehkä illan erikoisin puku. Se on erittäin kaunis, mutta ehkä näihin olosuhteisiin vähän erikoinen. Ja tässä oli tämä puku, joka on tehty siis vanhoista miesten nahkatakeista liimaamalla. Outi Pyysen on tehnyt ja jännä on se, että tuon puvun teko-ohjeet muuten löytyvät Outi Pyyn tekemästä tämmöisestä kierrätysmuodin kirjasta. Ja tässä erikoinen kokonaisuus. Tuo koru olisi ehkä yksinkin jo pärjännyt, mutta kauniisti se oli sommiteltu tuohon punaiseen pukuun. Ja sitten tätä marimekkoa. Aluksi epäilen, että Jenni Haukio kenties pelasi varman päälle ja ottaisi tänä vuonna marimekon puvun ensimmäisiin juhliinsa, mutta Paula Suhonen sai tämän kunnian. Tässä on yksi illan lempipukujani, Kirsti Kasnion Art Deco-tyyppinen kuosi, joka vartavasten hän löysi tämän muutama vuosi sitten ja päätti, että se laitetaan Sari Sarkomaalle. Ja aika ihania värejä tässä on nähty. Kuten huomaatte. Muotiasiantuntijoiden pelkäämää mustaa ei ehkä ollutkaan niin paljon. Me emme enää edes huomaa sitä. Ja sitten tietenkin ne punaiset kengät, kuten sanoin, niin näinhän sitä etikettiä saa pikkusen muokata ja rikkoakin. Ja takaisin kristallikruunujen kimallukseen ja siirrymme vähitellen kahvitilaisuuksiin ja jatkamme punaiseen saliin. Kuten seinät kertovat, täällä tasavallan presidentti Sauli Niinistö on tervehtimässä sotaveteraaneja, jotka viettävät kahvitilaisuuttaan punaisessa salissa ja sen viereisissä kahdessa huoneessa. Ja nyt kuuntelemme sotaveteraanin ja Lotan tunnelmia. Lotta Aune-Rahola ja sotaveteraani Yrjö Luova, oikein hyvää itsenäisyyspäivää. Kiitoksia oikein paljon. Kiitoksia. Kiitoksia. Te olette molemmat palvelleet sekä talvi- että jatkosodassa. Aune, olit Lottana myöskin rintamalla. Jatkosodassa silloin. Te olette molemmat varmasti nähneet kaikenlaisia kauheuksia, mutta minkälaisia kauniita muistoja teillä on rintamalta? No ensinnäkin se, että minä palvelin rannikkotykistysrykmentti 13 esikunnassa Laatokan itärannalla ja siellä oli erittäin sivistynyt joukko ihmisiä minun mielestäni. Ja siellä sitten meillä oli tavattoman mukavaa silloin, kun meillä ei ollut työtehtäviä. Mä palvelin radistina ja siellä oli silloin aina omat työvuorot ja muina sitten teimme sitten jotakin muuta tai muitakin yleensä lottatehtäviä, mutta huolsimme itseämme. Ja sitten siellä sitten minun mieheni palveli siellä myös ja sitten muutaman kuukauden päästä kun olimme siellä, niin me huomasimme, että me viihdymme toistemme kanssa hyvin ja alkoimme tehdä sellaisia kävelyretkiä ja tämmöistä, että siitä sitten seurasi sillä tavalla, että kun minä lähdin sieltä, niin hän tuli ensimmäisellä lomallaan ja kosi minua. Ja sitten meillä oli 64 vuotta kestänyt onnellinen avioliitto, kun hän lähti tuonne taivaan, ennen kuin hän lähti taivaan kotiin. Erittäin kaunis tarina. Minkälaisia muistoja Yrjöllä on, näitä kauniita muistoja rintamalta? No en mä tiedä kauniita, mutta semmoisia jänniä, kun kahdesti haavoittuin toisella kerralla oli just hyökännyt mäen päälle
Ja minulla oli kivääri oikeassa kädessä ja sukset vasemmassa. Niin sitten mulla osui luoti reiteen ja minä kaaduin siinä. Minä käänsin sukset siinä maatessani toisenpäin ja menin makaamaan niiden päälle ja laskin mäen alas. Ja siitä minusta pantiin nahkioon ja sitten vietiin eteenpäin. Ja minä päädyin sitten loppujen lopuksi Turun lääninsairaalaan, missä isäni oli lääkärinä. Perhe oli jälleen koolla. Perhe oli koossa, joo. Kuinka harvinaista se oli sota-aikana, että perhe oli yhdessä koolla? Eiköhän se ollut aika harvinaista, mutta kyllä sellaista sattui, varsinkin jos oli isä tai äiti oli lääkärinä siellä, niin silloin poika tai tytär oli myös lähellä, mutta aika harva mä luulen. Kahdesti minä haavoituin siellä ja toisella kerralla tapasin isäni. No mitä isä sanoi teille, kun tapasi sitten siellä sairaalassa? No kysyt niin vaikeita, mutta kyllä hän varmasti ilahtui, kun näki poikansa puoliksi ehjänä. Joo. Ja nyt olemme yhdessä linnan kauneimmista saleista. Peilisali on ollut aikoinaan tanssisali ja täällä myös uusi hallitus nimitetään ja vanha hallitus jättää eronpyytönsä. Ja näiden linnanjuhlien aikana tämä on tietenkin tällainen keskeinen seurustelu- ja ruokailupaikka. Pöydät notkuvat tuhansia tai voi sanoa jopa kymmeniä tuhansia suola- ja makeapaloja. Näitä on yhteensä 20 000 pientä palaa valmistettu. Tänä vuonna kotimaisuus on ollut avainsanana tässä tarjoilussa. Mahdollisimman paljon kotimaisia tuotteita, upeita voileipäkakkuja, joita tässä kuvissa näkyykin niissä tarjoiluissa. Poroa ja kalaa, karitsaa. Voileipäkakuissa muun muassa tarjolla poroa, kalaa ja karitsaa sekä siikaa. Ja tosiaan nämä suolaiset antimethan tuntuvat olevan vieraiden suosiossa perinteisesti. Kyllä, varmasti pitkän juhlajännityksen jälkeen monia jo huikoo ja suolapala maistuu makeitakin paremmin, mutta toki täältä näitä makeitakin kakkuja löytyy ja tässä on mustikka valkosuklaakakkua ja täytyy sanoa, että erikoisuutena tänä vuonna on se, että pelkästään Ellen Svinhufvudin kakku 30-luvulta on säilynyt ja tässä uutuutena Jean Sibelius suklaakakku, joka on eteläsuomalaiselta pientuottajalta. Vain murto-osa tuotteistahan valmistetaan täällä Presidentin linnassa. Suurin osa näistä tuotteista tulee ulkopuolisilta tuottajilta. Ja tässä piparkakku makaroon keskeytän sen verran oikein trendiherkku. Joo, tässähän tulee ihan nälkä katsellessa. Keittiömestari Pipsa Heismaa kertoikin, että haastavin asia tuossa ruokatarjoilujen valinnassa ja tuottamisessa on nimenomaan se tuottajien valinta, mutta toisaalta he pääsevät myös niitä vähän maistelemaan ja testaamaan. Kyllä. Ja kun suurin osa vieraista syö tuolla peilisalissa ja ruokasalissa, niin sitten täällä keltaisessa salissa on arvovieraiden kahvitilaisuus ja presidenttien pöytä on nyt itse asiassa varmaan ensimmäistä kertaa näissä juhlissa. Presidenttipareja on täällä 4 ja presidentti Sauli Niinistö ja rouva Jenni Haukio isännöivät ja emännöivät tätä pöytää. Siinä presidentit Halonen, Ahtisaari ja Koivisto puolisoineen. Toisen pöydän isäntänä on eduskunnan puhemies Eero Heinäluoma ja siinä hänen ympärillään Venäjän suurlähettilään puoliso kultaisessa asussa sekä toisella puolella Tanskan suurlähettilään puoliso rouva Trumjantseva ja rouva Horslund. Lisäksi tässä pöydässä on korkeimman oikeuden presidentti Pauliine Koskelo sekä Venäjän ja Tanskan suurlähettiläät. Ja kolmospöytää isännöi pääministeri Jyrki Katainen Mervi-puolisonsa kanssa. Pöydässä on Islannin suurlähettiläs puolisoineen sekä puolustusvoiman komentaja kenraali Ari Puheloinen puolisonsa kanssa sekä korkeimman hallinto-oikeuden presidentti Vihervuori puolisoineen. Ja tässä valtiovarainministeri Jutta Urpilainen ja hänen vierellään Eestin suurlähettiläs. Ja lisäksi tässä pöydässä on myös Ruotsin suurlähettiläs puolisoineen ja rouva ja herra Hägglund, kenraali Gustav Hägglund ja Ritva Hägglund. Sitten olemme arkkipiispa Kari Mäkisen isännöimässä pöydässä. Täällä on suurlähettiläs Norjasta, arkkipiispa Leo, oikeuskansleri Jaakko Jonkka puolisoineen
sekä professori Aino Sallinen. Tuossa sinisessä upeassa asussaan. Ja nyt jatkamme täältä keltaisesta salista atriumiin. Siellä on valmiina ensimmäinen haastattelu. Melkoista pukuloista ollaan nähty täällä illan aikana. Meille se on juhlaa, mutta joillekin se saattaa olla jopa arkipäivää. Vai onko se näin? Kaikki maailman suuret oopperatalot nähnyt, Jaakko Ryhänen. No periaatteessa oopperalavalla esitetään aina firman vaatteissa ja varsinkin passot laulavat kuningas. Ja tämmöisiä ruutinarooleja yleensä ne vaatteet ovat huomattavasti komeammat kuin kotioloissa. Te olette ollut varsinainen suomalaisen työn sanan saattaja. Tänään juhlitaan suomalaista työtä. Miten suomalaiset on otettu vastaan oopperapiireissä? No, suomalaisten laulajien maine on erittäin hyvä maailmalla. Meillä on yleensä hyvät äänet ja suomalaiset ovat luotettavia, tekevät sen mitä lupaavat. Kaikin puolin, joskin Saksan maalla joskus sanotaan taas tuli mies metsästä, mutta se on pelkästään positiivinen ilmaus. Minkälaisia ovat olleet omat suosikkiroolinne? No periaatteessa 40 vuoden urani aikana olen saanut laulaa lähes tulkoon kaikki, mikä on kirjoitettu minun äänityypille, mutta ylivoimaisesti tärkeimmäksi on muodostunut Joonas Kokkosen oopperassa viimeiset kiusaukset Paavo Ruotsalainen. Ja siinä on nimenomaan sitä suomalaisuutta. Se on mitä suurimmassa määrin suomalainen ooppera, mutta se on ooppera, joka kertoo ihmisen elämästä, ihmisen kuolemasta. Ja niin kuin Joonas Kokkonen sanoi, kun lähdimme New Yorkiin 83 vierailulle kiusausten kanssa, kysyttiin, että miten ne ymmärtävät Amerikassa tämän oopperan. Kun se lauletaan suomeksi, Joonas sanoi, kuollaan sitä Amerikassa, niin. Minkälaista sanomaa, mitä sinä haluat kertoa ulkomailla Suomesta? No tietysti laulajana olen siinä produktiossa, en edusta Suomea, välttämättä niin paljon itsenäkin, vaan pyrin olemaan siinä roolissa ja kertomaan se, mitä säveltäjä ja libretisti ja ohjaaja haluaa sanoa. Mutta tietysti, jos menee hyvin, niin nostan Suomen lipun korkealle. Täällä on tänään melkoinen tungos ja hullun mylly, mutta sellaista se taitaa olla myös ooperoiden takahuoneissa. No sanotaan, että yleensä siellä on ahdasta, hikistä, jännittävää. Ihmiset latautuvat lavalle menoon ja se joskus jännitys ja ahdistus, mikä voi olla takahuoneessa, se ei saa näkyä näyttämöllä. Vaan ihmisille pitää luoda illuusioita, että he viihtyvät ja lähtevät kuin tanssien, konsertin tai oopperan jälkeen kotiin. Toivotaan, että kaikki sujuu tänään kuin tanssi. Uskon näin. Mukavaa itsenäisyyspäivää. Kiitos Sanna. Näin oopperalaulajamme Jaakko Ryhänen, ja olipa hienoa kuulla, että hänen lempiroolinsa on kotimaisesta suomalaisesta oopperasta Joonas Kokkosen sävelkieltä. Ja vaikka laulajan ura lavoilla onkin nyt sitten paketissa ja ohitse, niin koulutus- ja opetustehtävissä Jaakko Ryhänen toki mestaribassomme jatkaa edelleen. Kyllä vaan, ja tuossa jo tanssia sivuttiin haastattelun lopussa, niin tässä Valtiosalissa odotetaan kohta yhtä illan kohokohdista, eli tanssin alkamista. Siihen ehkä muutama minuutti menee vielä, koska presidenttipari oli vielä äsken tuolla keltaisessa salissa kahvitilaisuudessa nauttimassa hieman kahvia ja pientä purtavaa ja ehkä leputtamassa vähän jalkojakin tuon kättelyrumban päätteeksi. Ja tässä näemme paljon tuttuja kasvoja. Siellä kuvan alareunassa vilahti Turun yliopiston kansleri, THL:n johtaja Pekka Puska ja kulttuuriurheiluministeriemme Paavo Arhimäki siellä puolisoineen. He menivät naimisiin tässä aiemmin tänä vuonna loppiaisena ja perheen lisäystäkin on tullut tänä vuonna, joten heille tällainen suurten juhlien vuosi. Siellä taustalla muuten näkyvät Pia Komsi ja Martti Rousi, kun oltiin vähän näissä klassisissa musiikkitunnelmissa. Kyllä vaan. Ja seuraava haastattelumme on valmiina ja tapaamme tutun miehen muun muassa urheilun ja yrittämisen saralta. Ja meillä on täällä sekä nuori että kokenut yrittäjä. Teemu Nikkanen, olet Kukkalan yrittäjä. Millä nämä linnan kukat mielessäsi näyttävät? No todella hyviltä ja näyttäviltä, että ei oikeastaan hyviltä. Olisitko itse tehnyt jotakin toisin? En, että tilat on sen verran rajoitetut ja oikeastaan aika lailla samalla tyylillä.
olet tosiaan aika lailla Suomen nuorin toimitusjohtaja ja eilen tuli synkkiä tilastoja, että jälleen ollaan taantumassa. Miten se vaikuttaa nuoren toimitusjohtajan tulevaisuuden suunnitelmiin, tällaiset uutiset? No, sitä mukaan vaihtaa suunnitelmaa, miltä näyttää. Että koko ajan löytyy tekemistä ja töitä löytyy, kun löytää oikein kohan. Minkälaiset tulevaisuuden suunnitelmat sinulla on Kukkalalla? Isot haaveet ja tavoitteet. Että paljon on toteutettavaa vielä matkan varrella ja pitkälle on tarkoitus päästä. No, mille kuulostaa konkarin korviin nämä nuoremman yrittäjän suunnitelmat? No mun mielestä kuulostaa hyvältä, että nuori yrittäjä tarvii haaveita ja unelmia ja päämääriä, mitä se haluaa toteuttaa. Se on se, joka vie sitä eteenpäin. Että Suomi tarvii yrittäjiä. Meillä on 20 000 yritystä jotka joudutaan lopettaa, kun ei löydy seuraajaa. Eli itsenäisyyspäivänä voi sanoa, että on rohkaisevaa, että näin nuoret ihmiset lähtee yrittämään. Mä oon oikein otettu siitä, että löytyy näin nuoria yrittäjiä. Mä oon ollut yksityisyrittäjä koko elämäni ja se on ollut, mulla ei ole mitään valittamista siinä, että kannattaa ruveta yrittäjäksi, jos vähänkin on halua ja uskallusta. Minkälaisia vinkkejä voit antaa nuoremmalle? No, se on peräksi antamattomuus on semmoinen, että ei saa antaa periksi, että aina tulee ylämäkiä ja alamäkiä ja virheistä pitää oppia, koska niitä tulee paljon elämän aikana, mutta jos sä opit niistä virheistä, niin sä pystyt käyttämään niitä hyväkseen ja silloin sä pystyt toteuttamaan niitä haaveita ja unelmia, että elämä ei ole aina yhtä ylämäkeä tai alamäkeä, että kaikkea löytyy aina. Teemu, mille kuulosti? Aika lailla siltä, mitä se on tähän mennessä ruvennut näyttämään. Olitko tänään töissä? Aamusta piti käydä, mutta en koko päivää. Mutta nyt juhlitaan. Joo. Kiitoksia. Kiitos. Viisaita ja mielenkiintoisia sanoja siinä sekä kokeneelta että nuorelta yrittäjältä. Teemu Nikkanenhan on kyllä aivan poikkeuksellinen kaveri siinä mielessä, että hän jo aivan teini-ikäisenä pyöritti toimitusjohtajana tuota Rekolan kukkataloa ja kertoi, että siinä vaiheessa kun muut pyysivät äidiltä viikkorahaa, niin hän maksoi äidille palkkaa. Kyllä, siinä mallia monille nuorille. Ja kuten äsken puhuttiin, niin tanssia saadaan vielä hetken aikaa odotella ja tässä on ehkä aikaa vielä vaikka Jaakon kanssa puhua muutama sananen. Mikä yllätti sinut tyyliasiantuntijana niin tänä iltana? Kyllä yllätti tämä viimeistely sillä tavalla, että oli funtsittu paljon näitä kampauksia ja yllättävän paljon oli koruja. Ja se oli myöskin suomalaisten suunnittelijoiden koruja ja nimenomaan aitoja koruja kanssa mukana, ettei pelkkiä näitä pukukoruja. Ja sitten noista hiuksistakin voisi puhua sillä tavalla, että nyt tuntuu siltä, että on vihdoin viimein alettu antaa myöskin tämmöistä tilaa näille juhlakampauksille ja aikaa, että kyllä se vaatii myöskin kruunuksi kauniin kampauksen tällainen glamour. Ja monia hiuksia oli myöskin koristeltu koruin ja näyttäviin hiuslaittein. Oli erilaisia fasinaattoreita niin sanotusti, eli tällaisia hiuskoristeita, joita tehdään sulista ja erilaisista kasveista ja muuten. Ja sitten tämä ilmiö, että tämä kasviaiheiden ja luontoaiheiden käyttö näiden vaatteiden koristuksessa, että koristukset eivät ole enää graafisia tai geometrisia tai abstrakteja, vaan ne ovat luonnonmukaisia, lehtiä ja kukkia ja käpyjä ja niin poispäin. Sitten haastattelussamme yksi itsenäisyyspäivän palkituista, Suomen Leijonan Pro Finlandia mitalilla palkittu kirjailija Sofi Oksanen. Sofi Oksanen, oikein hyvää itsenäisyyspäivää. Hyvää itsenäisyyspäivää. Minkälaisia ajatuksia olet täällä vaihtanut muiden kirjailijoiden kanssa? En vielä hirveän montaa kirjailijaa ole ehtinyt täällä näkemään, mutta todennäköisesti puhumme tulevista töistämme ja muista tällaisista asioista. Mikä on Sofi Oksasen tuleva työ? Siitä en sano vielä yhtään mitään, mutta esimerkiksi ensi kevät kuluu käännösten parissa, että kun Kyyhkyset katosivat romaanista, käännökset just ilmestyi Vironnos ja sitten nämä pohjoismaiset käännökset, Ranskannos, Alankomaat on kevään projekteja, eli nyt ollaan iskemässä niihin. Sinä olet aika tuottelias kirjailija, mistä tuo energia kumpuaa ja ideat? Kutsumusammatti, tietenkin rakastan työtäni, rakastan lukijoita, rakastan kirjoittamista ja jotenkin kaikki siihen työhön liittyvät asiat tuo enemmän energiaa. Ja sitten jos ajatellaan, sinun teoksena on aika pitkälle tuolla Viron puolella, kaikki sijoittuvat sinne, milloin siirrytään Suomenlahden puolelle? Toinen romaani Baby Jane sijoittuu Helsinkiin ja Suomeen.
Ja en tiennyt, että mistä kirjoitan tällä hetkellä 10 vuotta sitten, joten en tällä hetkellä voi tietää, mistä kirjoitan 10 vuoden kuluttua. Suomen kielellä kirjoitan, että se on mulle itselleni tärkein kirjoitus, niin kuin sellainen materiaali ja työväline. Mitä ajattelet tästä illasta näin ylipäätänsä? Aika suuri juhla, miten itse jatkat tästä eteenpäin iltaa? No, yritän taata lisää tuttuja, kenties hieman nauttia erinomaista boolia ja ylipäänsä siis tavata ihmisiä. Kirjailijan työssä ei aina ehdi tapaamaan ihmisiä, niin sen takia tämä on oikein kiva. Voiko täältä tarttua roolihahmoja mukaan? No mä tiedän sen, että kun kamerat täällä sammuu, niin niitä roolihahmoja tulee hyvin paljon. Jäädään odottamaan niitä. Kiitos. Niin, nyt täältä linnan humusta on löytynyt 2 aivan upeaa suomalaista olympiamitalistia, kilpapurjehtia Tuuli Petä ja Sireen ja keihäänheittäjä Antti Ruuskanen. Miltä tämä juhlahumu näin alkuillasta vaikuttaa? No kiitos, oikein mukavalta. Meillä on lähtenyt ilta ihan iloisesti käyntiin. Täältähän löytyi tosiaan urheilijoita, tuttuja naamoja jo, niin mukava on ollut. Tosissaan kyllä mukavasti on lähtenyt. Paljon on tuttuja ja paljon on uusia immeisiä. Että kyllä tässä ainakin minäkin olen saanut suuta soitella koko illan. Ja ne ymmärtää tätä Savoa täällä ihan täysin. Kyllä, että kyllä ne onneksi ollaan ymmärretty Savon murrekki. Kuinka usein vielä ajatukset palaa kisoihin ja siihen hetkeen mitalikorokkeella ja kun näette ylösnousevan sinneristilipun? No eipä sitä noin kotosalla arkipäivänä ihan hirveästi mieti, että kyllä tässä on muita kiireitä ehtinyt tulla jo ja treenitkin jatkuu eteenpäin, mutta tietenkin tämmönenkin tapahtuma tänään, niin täällä yhden jos toisenkin tutun kanssa on tullut muisteltua, että mitäs tänä vuonna on tehty ja näin edelleen, niin kyllähän se aina tietenkin ihan mukavana muistona on mielessä toi olympialaiset. Mites Antti, palaatko usein sinne Lontoon tunnelmiin? No kyllä sitä on tullut aina välillä muisteltua, mutta sen verran vilskettä ollut tämä syksy, että aika vähälle on jäänyt vielä muistelut, mutta eiköhän tässä kerkki vuosien varrella vielä fiiliksiä kohotella ja näillekään kyllä jäi tuleville 4 vuotta tosissaan, että kyllä siinä mielessä niin hieno tunne siltä jäi. Sanopas, miksi nimenomaan keihäänheitosta on tullut suomalaisille kaikkien rakkain laji? No aika vahva perinnelajihan se on kautta aikaa ollut. Meillä on ollut hyviä heittäjiä ihan kautta aikaa ja hyvää valmennus, niin ehkä siinä yksi syy, miksi tuli tänäkin vuonna mitali. Suomessa ei näihin vuoden aikoihin purjehdita. Tuuli Petä ja Sireen olet varmaan paljon vuodesta ulkomailla. Aina sanotaan, että suomalaisena on helppo olla maailmalla, niin onko se näin? No joo, kyllähän mä oon tietenkin maailmalla viihtynyt vähän lämpimämmissä olosuhteissa kuin nyt, mitä tällä hetkellä Suomessa on. Että pari viikon päästä suuntaan taas Espanjaan ja kyllä se Espanja esimerkiksi siellä tai eri paikoissakin Espanjassa on viihtynyt tässä menneinä talvina pidempiäkin aikoja, että kyllä se niitä lämpimämpiä olosuhteita talviaikaa haetaan ulkomailta, mutta sitten toisaalta aika usein on kyllä reissusta kiva palata kotiin Suomeenkin. Mitäs on Antilla suunnitelmissa talvella? No kyllä tuossa tammikuussa olisi ensimmäinen etelän leiri ja siellä vietetään 2,5 kuukautta, että siinä mielessä niin kyllä pyritään itsekin lähtemään tuonne lämpöisiin maihin ja siellä on hyvä reenata. Nyt vaan sitten jahtaamaan lisää mitaleja, niin päästään tänne uudemman kerran. Näin tehdään. Kyllä pitää yrittää. Kiitos. Siinä kuultiin 2 valovoimaista, menestynyttä, iloista nuorta urheilijaa ja niin kuin Tuuli Petäjä sanoi, että kohti seuraavia olympialaisia hänen RSX-purilautaluokkansa säilyy kuin säilyykin pienen venkoilun jälkeen olympialuokkana, joten toivottavasti Tuulikin nähdään vuonna 2016 Rio de Janeirossa. Ja täällä valtiosalissa odottelemme tanssin alkua. Se ei aivan vielä pääse alkamaan, nimittäin presidenttipari on vielä tuolla keltaisessa salissa isännöimässä kahvitilaisuutta siellä. Mutta tuosta juomista puheen ollen, niin kuin Sofi Oksanen tuossa viittasi tuohon booliin, niin sehän on ollut aina linnan juhlissa ja ennenkin juhlia ja varmaan juhlien jälkeenkin se puheenaihe. Tuo booli nimittäin tuli tänne linnan juhliin vuonna 1949. Alli Paasikivi sen yhdessä suunnitteli Alkon asiantuntijoiden kanssa nimenomaan näitä linnan kutsuja varten ja siinä oli kaikenlaisia viinejä sekoiteltu keskenään. Ja siinähän kävi muuten niin sitten, että tuo resepti, jonka piti olla salainen, se saatiin selville ja sitä jouduttiin sitten 70-luvulla muuttamaan. Kuulemma tätä uutta reseptiä säilytetään nyt Alkon kassakaapissa. Se on sellaista 11-12% aika makeaa greipin vivahteista boolia. Mutta kovasti se kiinnostaa ja resepti on todellakin valtiosalaisuus. Boolin lisäksi täällä tarjollaan olutta,
viiniä ja tietenkin kahvia ja Kultarannan omenamehua. Ja sitten lisää glamouria linnasta. Näyttelijä Maria Ylipää, oikein hyvää itsenäisyyspäivää. Kiitos, sitä samaa. Olet ollut aika lailla tämän illan kuvatuin kaunotar. Kerro vähän tästä sinun puvustasi. Tää on Hanna Saredin käsialaa. Tää on, itse asiassa mä sanoin Hannalle, että mä haluaisin vanhaa Hollywood-glamouria vähän modernilla twistillä. Niin sitten siitä syntyi tällainen. Sinulla on oikein kauniit tuollaiset 20-luvun aallotkin hiuksissa. Joo, kiitos. Se tulee aika tuollainen luonnosta, luonnonkihara. No, minkälainen työ tämä on sitten tämä puvun hankkiminen, että ennen kuin tänne linnanjuhliin päästään? No, täytyy sanoa, että se on aika kiva, että koska yleensä mä käytän roolivaatteita, mulle tehdään sitä aina rooliin puku, niin sitten kun sain linnan kutsun, olin tietenkin tosi otettu ja se on kunnia päästä tänne, mutta sitten oli sellainen, että ai niin ihanaa. Mä ehkä saan sitten, että mulle tehdään itselleni ihan siviilihenkilönä puku. Ja sitten mä rupesin ajattelemaan, että mä haluan suomalaista designia ilman muuta. Ja sitten Hanna Saredin kanssa me ollaan tehty yhteistyötä aiemminkin. Kiitos oikein paljon. Kiitos.
Niin, nuorista on puhuttu Sauli Niinistön kaudella jo paljon ja nyt on paikalla 2 juhlijaa, jotka tietävät kyllä, tietävät mistä puhutaan, kun puhutaan nuorista. Ulla-Maija Vähäsarja, Jakomäen peruskoulun rehtori ja Jare Tiihonen, paremmin Cheekinä tunnettu rap-artisti. Kysytään ensin Cheekiltä, miten rap-artisti viihtyy linnassa? On ollut älyttömän hieno kokemus tähän mennessä ja tosi kunnia oli päästä ja saada kutsu tänne näin, että älyttömän hienoa. Jos tätä menoa vertaan keikkoihin, niin miltä sitä vaikuttaa? No, vähän erilainen henki, mutta juurikin niin juhlava kuin ajattelin, että tää on niinku todella mukava. Niinistön ansiosta tosiaan nuorista on alettu tänä vuonna puhua paljon. Mikä Ulla-Maija Vähäsarja teidän mielestä on tärkeää, kun puhutaan nuorista, tai mistä pitäisi puhua? No varmaan pitäisi puhua just siitä, että kuinka me kuullaan nuoria ja kuinka nuoret osallistetaan heidän omiin asioihinsa. Sen mä näkisin kaikkein tärkeimpänä. Silloin se yhteistyö on hyvää. Presidentti vieraili koululla syyskuun alussa. Minkälainen hulabalo siellä nähtiin? No kyllähän se oli aikamoinen hulabalo, eli oppilaat ottivat innolla presidentin vastaan ja varmasti se on heille syksyn kohokohta, mutta että varmasti myös koko peruskoulun kohokohta monelle nuorelle. Minkälaisia kommentteja nuoret laukoivat sitten, kun presidentti oli paikalta poistunut? No kyllä se herätti varmasti niin kuin semmoista ihailua siitä, että presidentti on kiinnostunut nuorista ja kiinnostunut heidän asioistaan. Tietysti varmasti sitten keskustelu, mikä on syntynyt ihan tavallisia asioista Vihkosesta, niin varmasti on myös puhututtanut meidän nuoria. Mutta varmasti päällimmäisenä on se semmoinen mukava tunne siitä, että presidentti on huomioinut nuoret ja lapset. Jare, olet itsekin nuori vielä, niin mitä sä ajattelet, kun sä kuuntelet tätä keskustelua? Joo, ne on tosi tärkeitä asioita, varsinkin just ajankohtaisia asioita. Ja itse tässä niinku kuukausi takaperin lähdin mukaan myös sellaiseen nuorten hyväksi kampanjaan, jolla niinku pyritään ehkäisemään sellaista niinku nuorten syrjäytymistä yhteiskunnassa ja näin. Ja kaikki tällaisia juttuja, mihin pystyy olemaan mukana, niin haluaa kyllä vaikuttaa, jos pystyy. Olet itse monelle nuorelle idoli, silläkin tavalla voi auttaa. Joo, sen on jossain välissä sen vastuun ja sen mahdollisuuden tajunnut niinku auttaa ja näin, niin sitä on hyvä käyttää sitten silloin kun pystyy. Rap-musiikki tunnetaan hyvistä riimeistä, irtoaisiko näistä juhlista mitään? Joo, mä 12 vuotta sitten lukion itsenäisyyspäivän juhlassa vedin puku päälle jonkun itsenäisyyspäivän räpi, että siitä olisi sinänsä ihan luonnollinen leikkaus tähän näin. Ja oikeastaan tuossa autossa kun saavuin, niin mä jotain pientä pyörittelinkin tuossa päässä, jotain ehkä sen henkistä, että tänään linnassa Jennin ja Salen kaa, jos oot ulkona varmasti paleltaa. Mikä sen parempaa, kun itsenäistä Suomea yhdessä rakentaa. Teema, teot ja työt, jaksakaa pakertaa, vaikka välillä masentaa. Ja duuni jotain ja sitten näin. Okay, kiitos paljon, hyvää itsenäisyyspäivää. Hyvää itsenäisyyspäivää. Kiitos.
Ja näin siirryimme Valtiosalin Slow Fox-tunnelmista linnan 3. kerrokseen keltaiseen salonkiin, missä ollaan sitten folk-tunnelmissa. Täällä esiintyy voimafolkia soittava Saga Ensemble. Solistinaan Soila Sarjola, ja hän on päässyt tässä lumimyrskyssä Suomeen, koska kertoo olevansa esiintymismatkalla Keski-Euroopassa ja pääsi vasta tänä iltapäivänä koneella Helsinkiin. Rajattomasta tuttu laulaja. Linnan keltaisessa salongissa on perinteisesti kuunneltu jatsia presidentti Ahtisaari sen 90-luvun puolivälissä, mutta nyt on vähän tällainen uusi suuntaus ainakin tänä vuonna. Luulen, että tässäkin näkyy tämä presidenttiparin valitsema teema suomalaisuus, että se näkyy tosiaan ja presidentin puolison rouva Jenni Haukiohan viittasi, että hän on erityisesti toivonut nimenomaan tällaista suomalaista kansanmusiikkivaikutteista, modernia kansanmusiikkia linnaan, ja tässä sitä todella tulee. Tämä on aivan uusi kokoonpano, tämä Saga Ensemble. Kyllä, ja uusi presidenttipari, jonkinlaista uutta tuulahdusta ehkä odotettiinkin ja ennakoitiin, ja tämä on ihan raikas tuulahdus myöskin visuaalisesti. Mitä sanoo Jaakko asuista? Ehdottomasti mä kyllä tästä nyt tuijottelen Jenni Haukion pukua koko ajan, koska se vaan paranee vanhetessaan tuossa. Mutta oikein kiva, sopii myöskin tähän tunnelmaan ja nimenomaan tähän linnan saliin nämä värikkäät etniset vaatteet. Ja jossain laulu soi, joku itkee ja kansa karkeloi. Silmiisi en katso, koska se saattaa satuttaa. Älä puhukaan, en kestä totuutta. Kuka sanoo, et ihminen tottuu mihin vaan? Oh, oh, aina pitäisi olla valmiina jatkamaan. Oh, oh, vaikka takkamansa ja lähtee kulkemaan. Oh, oh, matkalaukussa ikävä pysyy paikallaan. Eo, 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 Ja keltaisen salongin musiikkitunnelmista siirrymme tapaamaan illan seuraavaa haastateltavaamme. Hän on koko kansalle tuttu nainen. Ja meillä on täällä oikein arvovaltainen vieras Katri esillä. Presidentti Tarja Halonen, mille tuntuu olla vieraana täällä pitkästä aikaa? Huomattavan rentouttavalta. Tosi mukava. Entä tohtori Arajärvi? No sama voi sanoa, että ei ole ihan joka askel niin määrätty. Täällä huomaa ja aistii sen rennon ilmapiiri. Otitte tässä Lasse Pöystönkin mukaan keskustelemaan. Miten teillä on juhlat sujunut? Kyllä juhlat on sujunut hyvin, mutta mä totean, että siis me molemmat, siis presidentti ja minä, niin me on tehty sama asia, me on lopetettu kumpikin. Joo, mutta sitten jos sä lopetat samalla tavalla kuin minäkin, niin kyllä sut näkee kohta näyttämöllä. Minä olen lopettanut ihan samalla tavalla. Ja nyt siis tuntuu sillä kummalta, kun kukaan ei enää välitä minulle, kukaan ei tarvitse mua. Kyllä tarvitaan. Suomen kansa tarvitsee. Niin, ja mä koitan yrittää, että pitää tulla vielä uusi esitys sen takia, että niinhän rock-tähdilläkin, niin niillä on monta jäähyväisnäytäntöä. Ja tässä kun teitä kuuntelen, niin tämähän on melkein, että toimittajaa ei tässä tarvita, että minä voin kuunnella sujuvasti, mitä te kerrotte. Lasse Pöysti, vieläkö lähtisi yksi iltasatu? Ei. Miksi ei? Se on ihan oma asiansa, ei niitä esitetään televisiossa sillä tavalla, kun on tehty, ja ei ne ole mitään kauppatavaraa. Millä tavalla presidenttiparin arki sujuu tätä nykyään? Se on sellaista luovaa kaaosta. Minä en osaa sanoa ei ja mies vielä vähemmän ja sen vuoksi niin me teemme aika paljon töitä, mutta nyt voi itse valita mitä tekee. Että siinä mielessä se on pikkusen helpompaa, kun voi keskittyä muutamiin asioihin, mutta koti ei ole vieläkään kunnossa, mutta eiköhän se jouluun mennessä. No, hän vei jalat suusta, niin kuin sanotaan joskus. Mitä Lasse Pöystin arkeen kuuluu?
No arkeen kuuluu oikeastaan aika tyhjää tällä hetkellä. Siis mä yritän miettiä, että mitä sitä nyt sitten tekisi. Ja kyllä mulla on jo alkanut muuta työtä, mutta ei teatterissa. Eli presidentti arvasi ihan oikein. Kyllä hän on oppinut tuntemaan vuosien aikana, että hän on niin vitaalinen mies, että kyllä varmasti käy samalla tavoin kuin meillekin, mutta toivottavasti olet tyytyväinen siihen sitten, mitä teet. Katsotaan nyt sitten, mitä syntyy. Joo, hyvä. Miten teidän ilta jatkuu tästä? Yksi haastattelu ja sitten sen jälkeen luultavasti tanssimaan vai kahvipöytään. Varmaan voidaan tehdä molemmat, kun oikein ajoitetaan. Joo, hyvä. Entä teillä? No pitäisi oikeastaan mennä tuonne tanssilattialle, kun mulla on siis mun hurmaava lapsenlapseni mukana. Niin nyt ei shokeerata koko yleisöä. No nyt ei muuta kuin helmat paukkumaan sitten. Kiitos. Kiitos. Hän katsoi hyväksyvästi. Paralympiamitalistin pyörätuolikelaaja Toni Piispasen. Ratakelaaja Toni Piispanen, sinä tapasit Sauli Niinistön ainakin kertaalleen tuolla Lontoossa paralympialaisissa, kun hän jakoi sinulle kultaisen mitalin kaulaan. Mitä Sauli silloin sinulle sanoi? Meidän presidenttimme sanoi siinä vaiheessa, että tämä on suuri kunnia minun elämässä, mutta yhtä lailla myös hänen elämässä. Että se oli hyvin sydämellisesti sanottu. Jatkuiko jutustelu vielä tänään tuossa kättelyjonossa? Jatkui joo, mutta se riittyy lähinnä siihen, kun mun kisan aikana tehtiin protesti ja se riittyy erääseen ratarikkoon, missä itse en ollut mukana, mutta ehti kuitata senkin siinä. Mitä Sauli kysyi? Sauli kysyi, että et sitten tehnyt tässä punaisella matolla ratarikkoa ja totesin, että en tehnyt. Hienosti se meni. Vaimo Anu, kuinka suuri hetki sinulle oli, kun Toni voitti Lontoossa paralympiakultaa? No se on aivan mielettömän suuri hetki mulle ja Tonille ja meidän koko perheelle. Sitä ei voi edes sanoin kuvailla. Miltä se tuntui, kun Suomen lippu nousi sinne salkoon? Kyllä se on veret pysäyttävä hetki, että tippaa linssissä saa katolla, kun lippu nousee salkoon ja kyllä siinä niin kuin tuntee, että on itse osa Suomea ja on se hieno hetki. Onko myös hieno hetki olla täällä tänään? Kyllä, ehdottomasti. Ja paljon iloisia ihmisiä ja välitön tunnelma, oikein mahtavaa. Toni, elämä on sinua koetellut, kun alle parikymppisenä kamppailulajien näytöksessä sattuneen onnettomuuden jälkeen jouduit pyörätuoliin. Oliko se suomalainen sisu, millä nousit maailman urheiluhuipulle siitä huolimatta? Mä luulen, että se on just sitä, että suomalaista sisua ja perän antamattomuutta. Minkälaisia neuvoja haluaisit antaa niille pienille urheilijan alulle, jotka katsovat tätä lähetystä nyt? Minkälaisia neuvoja ja ohjeita? Kyllä mä
toivon, että jokainen voisi uskoa omiin unelmiinsa, että kaikilla on oma polkunsa ja uskoo niihin vahvuuksiin, mitä itsellä löytyy. Anu, me tiedetään, että Toni on myös harrastanut pyörätuoli-rugbya. Raivaako hän tänään teille tilaa tuolta tanssilattialta? En usko. Tähän mennessä en ole saanut Tonia vielä tanssilattialle, mutta täällä on niin ainutlaatuinen tunnelma, niin ei sitä koskaan tiedä. Toni, tuleeko lupaus? Katsotaan. Mä luulen, että mä oon parempi kelaaja kuin tanssimaan, mutta mistä sitä tietää? Me toivottavasti näemme sen tänään. Oikein hauskaa illan jatkoa. Missä voimasi todellinen, mistä saatkaan mielipiteet, mistä tiedon ja kokemuksen. Näin kun kysytään, mä miettimään jään. Nuoruus on seikkailu suunnaton, kokeile vain, hämmästy vain, sama ilmaa. Nuoruus on nousussa auringon, uinailevan salatuimman se paljastaa. Nuoruus on sadussa tuimon, peloista sen, toiveista sen, se voima saa. Nuoruus on Näin Kaartin kombo-johtajana musiikkimajuri Raine Ampuja ja solistina upea-ääninen Marika Tuhkala. Hänet on usein aiemmin nähty monien tähtiartistien taustalla, mutta nyt itse parrasvaloissa ja katsokaa miten hän nauttii. Ja varmasti tämän esityksen jälkeen tämä on sellainen läpilyönti, että itsekin varmasti keikkakalenteri on aika täynnä. Raine Ampujasta sen verran, että Raine Ampuja, joka tuossa kättelee juuri kitaran varressa, hän on jäämässä siis eläkkeelle ja koko tämä kombo oli aikanaan hänen ideansa. Eli tässä hän pääsee toteuttamaan myös yhtä unelmaansa Linnanjuhlissa. päivä vaihtuu,
Linnan humusta on löytynyt jälleen uusia juhlavieraita. Suomalaisen viihdetaivaan kiintotähti Kaija Kokkola, kaikkien tuntema Kaija K. Miten on ilta sujunut? Mulla on ollut hirveän kivaa. Mä oon tavannut paljon tuttuja. Mä en tiennytkään, että mulla on näin paljon tuttuja ja uusia tuttavuuksia. Ja ihmiset on hyvällä tuulella täällä ja semmoinen lempeä, ihana flow. Olet monenlaisissa juhlissa ja monenlaisia keikkoja nähnyt, niin voiko tätä verrata mihinkään? Mun mielestä sillä tavalla voi, että jos mä ajattelen, että ihmisiä täälläkin on. Ja mä oon hyvin koskettavia juttuja, kun ihmiset on seuraamassa Vain elämää -ohjelmaa, niin mä oon saanut ihanaa palautetta täältäkin, että ei ole väliä, että mitä ammattikuntaa edustaa, minkä ikäisiä ihmiset ovat. Se on mennyt läpi Suomen kansan. Sen huomaa myös täällä. No, olet kolunut Suomen päästä päähän ja laidasta laitaan monta kertaa, niin miltä Suomi näyttää sieltä keikkapaikkojen takahuoneista käsin? No tietysti kaikki olosuhteet on parantunut, mutta kyllä mä oon suomalaisia nähnyt ja mä koen semmoisen suunnattoman kiitollisuuden siitä, kun edelleen ihmiset ovat siellä. Siellä on valtavia ihmismääriä ja vielä saan enkoren niin sanotusti uudestaan taputetaan lavalle ja mä kiitän siitä joka kerta. Yli 30 vuotta olen laulanut suomalaisille ja mä koen nyt olevani niin suomalainen ja se valtava vilpitön palaute, mitä mä saan, lämmintä ja arvostusta. Ja siksi mä varmaan myös olen täällä, että mä olen pitkään tehnyt tätä työtä. No, usein ajatellaan, että kun ajat ovat ankeat, niin kuin ne nyt ovat taloudellisesti, niin näkyykö se jotenkin, että näillä keikoilla, että ihmiset hakee sitä iloa jostain muualta? Se näkyy mun mielestä sillä tavalla, että ihmiset haluavat enemmän arkeen helpotusta ja me taiteilijat ollaan siinä vaiheessa valmiina auttamaan suomalaisia. Et kun suomalaisille tulee paha paikka, niin me niin kuin jollain tavalla tuetaan heidän henkistä lamaantumista ja me olemme sitä varten, me ollaan valmiina, mitä tahansa tapahtuu. Ja olet valmis jatkamaan tätä pitkään? Niin, olet valmis jatkamaan uraa vielä pitkään? No, en ajatellut vielä lopettaa, kun niin kovasti ihmiset haluavat, että siinä vaiheessa, kun tuntuu siltä, että ei ole ehkä tilausta, niin... Mutta ei ole sen aika vielä, ei pitkään aikaan. Hauskaa illan jatkoa. Kiitos. Joo, hyvä. Kiitos Kaija. Kiitos. No niin, ja nyt näyttelijä Aake Kalliala, miten teidän iltanne on sujunut? Mainiosti, mutta nyt mä menetin sen Jalliksen, se lähti Pelkosen kanssa joraamaan, että ei voi miehen sanaa luottaa. Sun olisi ollut Jallikselle käyttöä nyt jollain tavalla? No ois, tossa ollut kiva vähän rupatella lisää. Mistä sä olisit puhunut hänelle? Voi, niitä ei tässä kärsi mainita. No, tänään on itsenäisyyspäivä, puhutaan paljon Suomesta. Olet pitkään toiminut tai näytellyt Suomessa ja nähnyt monenlaista, niin mikä on arviosi, missä kunnossa Suomi on tällä hetkellä? Suomi on siinä ihan hyvässä kunnossa, missä kohdassa nyt tässä maailmassa ylipäätään eletään. Ja mä oon täällä hyvin mielelläni juhlistamassa tätä hienoa juhlaa ja olen sen kyllä omistanut ihan isäni muistolle. Hän oli tekemässä meille itsenäisyyttä 5 vuotta yhteensoittoon ja tuli sieltä pois pahimmista paikoista haavoittuen 2 kertaa kuolettavasti. Ja mä tässä vähän aikaa sitten vasta oivalsin, että kun sota oli hänen osaltaan käyty, niin hän oli 25 ja 5 vuotta oli oltu sodassa. Niin
on ne ollut aika kovia poikia. Muistetaanko sitä riittävästi näinä päivinä tai näinä aikoina? Kyllä sitä arvostetaan, mutta harvoilla, jos kellä on minkäännäköistä käsitystä siitä, ei ainakaan mulla, mitä se on ollut silloin siellä paikan päällä. Tänään on onneksi syytä juhlia itsenäistä Suomea. Hyvää illan jatkoa. Kiitos, sitä samaa. Ja Raino Keränen, rakennusmies ja vaimo Tarja. Mille se tuntui 30 vuotta samassa firmassa, olet rakennushommia painanut ja sitten tipahtaa yhtäkkiä presidentiltä linnanjuhliin kutsu? Kyllähän se on semmoinen mieleenpainuva ilmoitus, kun tulee työnantajalta, että on kutsuttu tänne maan ykkösjuhliin, niin se on hieno juttu. Mille se tuntuu tavallisesta työmiehestä? Kyllä tämä on niin kuin presidenttiparilta niin hirveän hyvä arvostus niin kuin meitä palkansaajia, eli ennen kaikkea perustyötä tekeviä
kansalaisia kohtaan, niin tämä on hieno homma. Miten on, Tarja, miten tuolla Hyrynsalmella, mistä olette kotoisin, niin minkälainen poru siellä syntyi, kun te saitte linnanjuhliin kutsun? Aivan siis. Varmaan joka talossa tänä iltana istutaan television ääressä ja katsotaan, että miten ne pärjää siellä. Joo, kyllä, paikallislehdet on haastatellut ja näin, mutta oikein iloisin mielin lähdettiin tänne ja kiva on ollut, todella. Te olette innokkaita tanssijoita, joka olette päässeet lattialle. Kyllä me tuossa jo Tonava Kaunonen aloiteltiin silloin Resitiparin rinnalla ja sitten mentiin muutama tango ja boksi siihen perään, että kyllä me nautimme tuosta tanssilattian tunnelmasta. Minkälainen viejä tuo Raino on? Raino on hyvä viejä. Me on 30 vuotta tanssittu yhdessä. Että askeleet sopii hyvin yhteen. Minä lähden tässä myös hakemaan itselleni jonkun kanssa, kenen kanssa askeleet passaisivat yhteen, niin nähdään tanssilattialla. Kiitoksia. Rohkea ja katso valon päin. Sanoit hymy poika ystäväin. Maailmaa paranna, mut muista, että ihmiselämään riittää kun selviytää. Sai hymy poika patsaan. Olit prinssi hiljaisten. Ja kun koulupileissä suudeltiin, puhuit peittääkses hämmennyksen. Saako suukko sut vielä punastumaan? Niin patsaat naurettiin ja soitit kitaraa. Oli hyvä pahasta erottaa, silloin paljon helpompaa. Onko vielä sun kiihkeytes irrallaan? Olet aina nuori, rohkea ja katso valon päin. Sanoit hymy poika ystäväin. Maailmaa paranna, mut muista, että ihmiselämään riittää kun selviytää. Ole vapaa ja toteutuko toivees jokainen. Sanoit nuori kapinallinen. Maailmaa paranna, mut muista, että ihmiselämässä tärkeintä on nyt jäämässä. Ole aina nuori, rohkea ja katso valon päin. Sanoit hymy poika ystäväin. Samuli Edelman, suomalaiset ovat nähneet sinut tänä vuonna merkittävässä kansainvälisessä roolissa Mission Impossible-elokuvassa, mutta jälleen kerran sinä olit se pahis. Minkälainen voisi olla suomalainen supersankari? No esimerkiksi Viktor Kärppä. Siinä on suomalaissankaria kyllikseen. Siinä on joo tämmöistä ja sitten näiden kahden maan välillä niin se on ihan yhdenlainen supersankari. Tiivistä vielä kärppämäisyys. Oikeudentaju. Laura, miten sinun kolahtaa tuollainen supersankari kuin Viktor Kärppä? No mä menisin ehdottomasti katsomaan elokuvaa Viktor Kärpästä. Laura, sinä olet tehnyt Lottana elokuvaroolin Lupaus-elokuvassa. Minkälaista arvostusta olet tuon roolin jälkeen antanut Lotille, joita tänään juhlitaan täällä? No tosi paljon, se oli tosi hienoa. Mä tapasin monia naisia, jotka olivat olleet Lottina ja sain paljon tietoa asiasta enemmän kuin mitä olin tiennyt aikaisemmin, niin ehdottomasti arvostus on suuri. Samuli, sinullakin on ollut aikanaan iso rooli Talvisota-elokuvassa. Muistuuko sieltä ajalta vielä jotain mieleen? No Talvisota-elokuvassa oli kyllä Taneli Mäkelä pääroolissa ja siinä oli paljon isompia rooleja. Se oli mun ensimmäinen teatterikouluaikana nuoren pojan tämmönen iso elokuva, missä sai olla mukana, niin se oli ihan mahtava kokemus. Iso ja näin päin pois. Sinut tunnetaan myös paitsi hyvänä näyttelijänä, niin myös arvostettuna laulajana. Mikä on sellainen kappale, mitä itse tykkäät esittää tai mikä kenties olisi sellaista suomalaista musiikkia? No jos kaikista näistä kappaleista nyt pitäisi sanoa jotain, niin sanotaan nyt vaikka tämä viimeisin duetto Vesa-Matti Loirin kanssa Tuomittuna kulkemaan, joka myös kuullaan
tänäkin vuonna perinteikkäässä viattomien lasten konsertissa 28.12., missä kerätään rahaa lasten ja nuorten mielenterveystyöhön ja huumeista toipuville, jossa Vesa-Matti Loiri ja minä myös esitetään ehkä tämäkin kappale. Ja siellä on myös Juha Tapio ja Paula Vesala ja monta muuta, jota nyt en muista tässä suorassa lähetyksessä. Tärkeää työtä hyvään tarkoitukseen. Joo, kyllä. Samuli, sinä yleensä viet aina kaikki kauniit naiset, niin miten olisi, jos minä ottaisin tänä iltana ja Laura Birn, saanko luvan? Kiitoksia. Kiitos, joo. Kiitos. Tällaiset olivat presidentti Sauli Niinistön ja rouva Jenni Haukion ensimmäiset linnanjuhlat. Toivottavasti viihdyitte kanssamme. Lähetyksemme alkaa kääntyä lopuilleen, mutta juhlat eivät suinkaan lopu. Tanssit jatkuvat vielä hetken aikaa täällä Presidentinlinnassa. Ja TV1 linnan jatkoilla tekin pääsette jatkotunnelmiin vielä siellä kotikatsomoissa television ääressä. Kiitoksia seurasta ja iloista illanjatkoa. Ja vielä kerran oikein hyvää itsenäisyyspäivää kaikille. Samaa.
lähetys presidentinlinnasta päättyi ja juhlaväki siirtyy nyt jatkoille. Ylen ajankohtaistoimitus on kutsunut ravintolateatteriin itsenäisyyspäivän kiintoisimmat vieraat, joita haastattelevat siellä Krista Taubert ja Jaakko Loikkanen. TV1 ohjelmistossa on vielä tämän Linnan jatkot-lähetyksen jälkeen kello 23.10 nähtävä etsivä sarja Monk. Minä toivotan teille nyt viihtyisää loppuiltaa. Iloista itsenäisyyspäivän iltaa ja tervetuloa Linnan jatkoille suoraan lähetykseen Ravintolateatteriin. Seuraavan tunnin aikana tapaamme illan kiinnostavimmat vieraat ja näemme muun muassa, miten vahva on kansanedustaja Ilkka Kanervan tahdonvoima. Upeita vierailta läheltä ja kaukaa. Illan aloittaa Suomessa vieraileva ja musiikkitalossa huomenna konsertoiva amerikkalainen Grammy-voittaja New York Voices. What a day this has been. What a rare mood I'm in. Why, it's almost like being in love. Now there's a lovely smile on my face for the whole human race. Why, it's almost like being in love. Ba-do-way, ba-do-oh, ba-ba-day. All the music of life seems to be like a bell that keeps ringing for me. And from the way that I feel when that bell starts to peal, I swear I could fall. I could swear that I was falling, and I could swear that I was falling. I could fall. It's almost like being in love. Ba-do-way, ba-do-oh, ba-do-way, ba-do-da, ba-da-ba-do-ba-dee-da-do-da-dee-do-da. The way I'm feeling tonight, not a care in sight. All of the music of life seems to be like a bell that keeps ringing for me. And from the way that I feel when that bell starts to peal, I swear I could fall. I could swear that I was falling, and I could swear that I was falling. I could fall. It's almost like being in love. I guess I'm falling again. Yeah, it's almost like being in love. Ba-do-way, ba-do-oh, ba-do-way, ba-do-da. We're almost in love. Rhythm is gonna get you, rhythm is gonna get you, rhythm is gonna get you.